Kaikki! Tänään mä tein tällaisen videon teille, jossa mä kerron tästä mun jalasta, joka on murtunut. Ja itseäänkin siitä mä nyt jaksan näyttää mun keppejä täällä koskaan. Nyt mä vaan jaksin. Oletteko tietää mitä mä söin just? Mä uskon, että voi saattaa tuota epiivi tässä. Mä söin just tämmöstä vilkakaveosa, joka ihan hyvä. Siis tämä murtui silleen, kun mä olin luistelemassa mun luokan kanssa. Ja mä kaaduin monta kertaa jäälle, en edes muista montako. Ja sitten kaaduin ja mä aloin itkeä pitkään. Mut sitten tää opettaja soitti ambulanssiin ja soitti vanhemmille. Sitten mä vietiin kyssylle siitä ja sitten mä sain sitten tän jalkaan. Tää koskee vieläkin. En tiedä kuinka kauan tää on mulla jalassa. Tässä on sukka vaan päällä mulla sitten. Mä nyt siis sen koskee paljon oikeesti. Siis oikeesti. Kaikki mun luokkalaiset sanoo, että apua sun jalka ei kyllä koske. Mä sanoin, että koskee älyttömästi. Sitten yksi mun luokkalainen sanoi, että anna mun kipeätä. Sitten mä okei, vähän aikaa vaan. Mä joudun mennä istumaan semmoisen itse juttuun. Sitten semmoista, että mä tain ihan ottaakin näitä kokonaan, et saa näitä. Sitten yksi mun luokkalainen sanoi, että anna ne kepit nyt. Sillä mä kehtään mainita mun oikein nimeä tässä. Ja sitten se antoi mulle kepit ja sitten luokassa opettaja sanoi, että sun kannattaa pysyä sisällä ja mä soitin sun äitille sitä, että pääset taksilla. Mä tiedän, tai pääset ja musta tylsää istua siellä sisällä, mutta mä joudun raita sitä ilmaa silleen. Mitenkä sitten ruokaus? Mun tarvitinta kannetaan, että joku mun kaveri kantaa sitä silleen ihmeesti ja sitten mä muistan sen kun kun mä muistan kun kaikki ihmetteli silloin yhtenä päivänä, miksi mä en ole koulussa, niin etin WhatsAppissa. Mä sanoin, että miksi et ollut koulussa? Mä sanoin, että mä olin kyssillä tai sairaalassa. Että siihen sitä miksi, että jalka ei murtunut näköjään multa. Ja mä muistan sen aina, että ruokailussa moikka. Heti kun mä oon syönyt, niin mua joutuu kantaa joku. Ja sitten kaikki lohduttaa mua paljon koulussa ja WhatsAppissa. Ja se on kivaa. Voitteko te kommentoida mulle sitten, niin mä vastaan teille tyypeille sitten. Joko. Please, voitteko te kommentoida tähän joko.